terassi. Tuoli ja pöytä. Tai tuolit. Siinä kirjoitin juuri päiväkirjan. Rahapuu. Ja on hyvässä paikassa. Tuolta tippuu aina vettä, kun on satanut. Niin se saa vettä siitä. Ponta do Seco. Siinä meidän silta, jossa on aika kova liikenne. Siinä menee päivittäin monet autot ja bussit. Alhaalla täällä on myöskin talo. Se näyttää niin matalalta täältä katsottuna, mutta se on 2-kerroksinen. Siellä asuu vanha täti. Vanhalla tädillä on lapsenlapsia varmasti, koska tuossa pihalla on semmonen leikkimupo. Nyt ei se ole siinä. On ollut. Vastapäätä on hotelli, joka on aika tyhjä. Siellä ei näy valoja iltaisin juuri ollenkaan. Täältä puolelta terassia näkyy Margaridan puutarhaa. Tämä on aika kapea, mutta sielläkin on mangopensaita ja sitä on hyvin siivottu ja kaadettu siitä pois vanhoja puitakin. Siellä näkyy vähän puistoa. Aika iso terassi. Tässä voisi pitää hyvät juhlat. Tässä on mukamas meidän puutarha. Siellä kasvaa mango, pensaita ja muutama banaani. Sanoisin banaanipuu, koska se on noin iso, mutta sehän ei ole puu, se on yrtti. Siellä kohta kypsyvät banaanit. Siellä roikkuu 2 suurta terttua. Ja tässä on muuri ja tuolla ylhäällä on se konservatorio, josta kuuluu aina musiikkia, torven tyyttäystä ja kaunista lauluakin välillä. Tässä on etupiha ja ruusuja tuossa. Tuosta portista tulemme sisälle. Ja takana näkyy Margaridan talo ja siellä on Flash-koira, jolla on liian iso turkki. Tässä meidän talon sisäänkäynti ja tuolla kauempana on pesutuvan ovi. Siinä. Tällä puolella ei ole ikkunoita ollenkaan. Sieltä tulemme sisään. Tässä on portti avattava. Täytyy olla aina avain mukana, kun tulee tai menee. Yrttejä kasvaa täällä seinissä ja on täällä paljon kukkia. Ruusia on paljon ja ne kukkivat aika nopeasti. Nopeasti häipyvät. Ai kun ihana tuossa juuri avautunut vaalean keltainen. Ihana.
Odottelen, että Janne tulee. Sitten alan laittaa ruokaa. Siinä se taas sitten ilta meneekin.